Terveisiä Korvatunturilta. Muistattehan, että olette olleet kiltisti. Jouluun on enää 5 yötä. Joo, ja minä olen kovasti kokkaillut tuonne Saarioisten lihatiskille semmosia kaikkea maksalaatikkoa ja porkkana ja lanttulaatikoita. Joo, ja minä ja puiskuporokaverini olemme syöneet kovasti jäkälää, jotta jaksamme lentää sitten maailman ympäri jouluaattona. Ja muistattehan, että joulu on hartaan juhla, joten ei saa kiusata pikkusiskoja eikä pikkuveliä. Niin juuri. Muori puhuu asiaa. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Juuri näin, samat sanat. Ja muistakaa ostaa minun tekemiä maksalaatikoita ja sieltä Saarioisten tiskiltä. Hyvää joulua teille!